Eli no niin, se olisi minun puolesta moro, ja tänään taas uutta pelivideota. Voitte ihmetellä, miksi mä oon Googlessa, mutta tänään on 11.6. eli ilmeisesti joku pihatonttu päivä. Ja niin kuin tiedätte, niin Googlella onhan näin spessupäivinä jotain uutta layouttia meneillään täällä Googlen pääsivulla, joka on mielestäni tosi mahtavaa, joten lähdetään katsomaan, että mitä täällä on. Eli kun tässä on tää punainen play-nappi, niin kun sitä painaa, tässä tulee joku esittelyvideo, joka nyt lagaa, koska mun tietokone on erittäin huono. Mutta tässä on joku peli ja esittelyvideo tälle. Tässä vähän historiatietoa ennen pelaamista. Ja, mutta kuitenkin, ohita esittely, voitte käydä tsekkaa itse sen. Mutta tässä on oikeasti peli, eli tässä on istuta 70 metriä kukkia. Okei. Okay. Eli pitää päästä vähän mahdollisimman pitkälle tommosella ihme slingshot-tyylisellä hommalla. Ja tää toimii vähän niinku Angry Birds-tyylisesti ja näin. Eli katsotaan nyt. Eli painetaan spacea niin, ja sitten painetaan uudelleen. Niin katsotaan kuinka pitkälle me voidaan päästä. Ja jos painaa spacea ilmassa, niin se niinku syöksyy alaspäin, jolloin voi saada pikkusen lisää vauhtia. 103. Okei. Okay. Kokeile sitten muita tonttuja. No kokeillaan. Eli tässä on tonttu, tässä tää perustonttu, se on tämmönen pinkki, vähän hoikempi tonttu, joka voi syöksyä paremmin, vähän niinku raketti, tämmönen pieni pullee, tämmönen iso pullee, tämmönen normaali, ja sitten tämmönen läski. Ja okei, eli aloitetaan heti ekana tällä toisella, tällä pinkillä, ja noin, ja katsotaan siitä. Tää syöksyy itse asiassa aika kivasti. Okei, tolleen voi oikein syöksyä maahan, koska silloin se vaan niinku jää se piikki siihen. Et toi on ihan jees, ei ehkä paras. Kokeillaan tätä pientä pulleeta, et kuinka hyvin tää menee, mikä näistä on se paras. Ja ihmeessä menkää pelaamaan tätä, jos tää vielä on silloin, kun te katsotte tämän video, mene siihen. Eli siis noista tukeista, niistä saa extra boost vauhtia, samoin sienistä, et niihin kannattaa yrittää tähdätä. Sitten päästäänkin tähän isoon pulleeseen. Ja sieltä niin. Tää itse lentää aika kivasti. Ja sekin pysähtyy aika tolppana tohon, kun se syöksy maahan. Et se ei pompannut siitä eteenpäin. Joten tällä ei saatu hirveesti 96. Se on fine. Mut silti me saatiin tuolla ekalla yrityksellä enemmän. Nyt yritetään saada. Niin jos te vielä voitte, niin menkää ihmis pelaamaan. Kertokaa teidän paras kore tonne alas. Okei, sitten tää keskiverto. Keskiverto jäbä osu siihen. Mitä? Mitä se ei mennyt sinne putkeen tai tonne? Okei, mutta sä saisit tosta vielä vähän lisää boostia tosta. Menee usenkka. Menee helposti. Tää vaikuttaa tähän mennessä parhaalta. 133 ekalla yrityksellä voi olla vaan tuuria. Mutta kuitenkin. Eli tosta voisit saada vielä ehkä pari metriä. Onks nää metriä? En mä tiedä. Mut kuitenkin. Yritetään uudelleen. Ja tällä kertaa meillä on käytössä läski. Joten sieltä niin läski lentää ja otetaan. Okei, nyt se meni aika matolle pitottu buu. Mitä? Tää lentää ihan sairaankuori. Ai niinku tää niinku se ei mitenkään tolppana maahan tuu, vaan se vaan niinku pomppaa silleen boing. Mut siis mehän saatiin jo uus enkka. Tähän läskihän liittää ihan sairaankuvaa. Okei, nyt me jätin tommoseen mutamyykkyyn, joten siitä ei voi enää pompata ylöspäin, joka on vähän sääli. Mut koitetaan, koska musta tuntuu, että mä saan kyllä ehkä jopa yli 1000 tällä. Okei, siitä niin 9. Musta tuntuu, että se ei tosta enää mene, mutta meneekö se taaksepäin? Ei se taaksepäin. Okei, siitä ei saatu enää enempää, joten yritetään uudestaan. Mä sitä aika hauska peli, ja tollakin, mä sitä tää on paras, tää läski. Ja miten, onks näin sit jotkut paremmat nimitykset tai jotain? Nyt pitäisi päästä ehkä vähän sitä korkeutta ylemmäs, niin pystyy. Okei, nyt saatiin sitä korkeutta sienestä. Yli 300. Ei, älä osu mutaan, niin me osuttiin mutaan, mut silti uusi enkka. Käykö tosiaan tsekkaa mun pääkanava, sinne tulee vähän enemmän ja vähän laadukkaampia videoita. Nimi on Pekka Ausula ja linkki on kuvauksessa, ja siitä ei tullut mitään. Uusta yritystä. Uusta yritystä. Okei, toi on ehkä vähän liian korkea, mutta mennään silti eteenpäin. Niin siinä oli tukki, et jos meillä on chanssi osua siihen. Mä yritän nyt osua siihen. Musta tuntuu, että mulla on chanssi, miten mä en osunut siihen. Mut silti, tällä voi yrittää itse asiassa päästä vielä eteenpäin, koska kun menee syöksy tai syöksyy alaspäin, niin tää saa niin paljon vauhtia tästä
että miten, älä nyt Herran Jumala osu niihin mutiin. Mut nyt me ollaan itse asiassa aika hyvässä vauhdissa, vaikka me melkein pysähdyttiin jo kerran, ja siinä on mutaa. Tää on arvittava, kun menee tonne ylös, niin ei näe, että jos siellä alhaalla mutaa. Et, mut joo, mä en itse asiassa tiedä, että onko tässä tehty videot. Varmaan joku on tehnyt video, mutta niinku, mä en itse asiassa tiedä, että onko tässä, ainakaan Suomessa mä en oo nähy, että kuka olisi tehnyt tästä pelistä video, ja ymmärrän kyllä miksi. Okei, mä en tiedä miten, nyt pitää vehtää ne mudat ui just siihen väliin. Se on itse asiassa aika paljon näitä mutia, joten tää vaikeutuu. Yli 400, uusi enkka, mahtavaa. Päästäänkö yli 1000? Musta tuntuu, että ei ihan tällä, mut kyllä me se tehdään joskus. Nyt come on, fäderi. Liiku sinne tukkiin. Meneekö? Ei. Mitä? Okei, tossa on ilmeisesti joku tommonen bugi, että jos tota rämpyttää, niin sit kun tulee uudelleen, niin menee automaattisesti. Ja toi ei tallentanut tota mun skorea. Mä en tiedä, onko se tarkoituksella, onko se bugi, mut aika ärsyttävää kuitenkin. Nyt yritetään saada se 1000. Mä en oo tyytyväinen itteen, jos mä en saa sitä. Okei, sieltä niin, se lentää. 2 sunttia tuli täyteen. Ja ei, se osuu mutaan. Olisiko urheiluselostajan duuni kiva? Sieltä niin tonttu lähtee liitoon. Ei muuten edes liiku. Ei tarvitse liikkua eteenpäin yhtään enää, joo ei. Mä nyt pelaan vähän tällä läskillä, koska musta tuntuu, että tää on mun paras chanssi saada se yli 1000. Ja mähän en lopeta ennen kuin mä saan sen 1000. Sieltä niin sieneen nätisti. Ja sehän lentää. Nyt please olisikin nätisti suoraan tukki. Ei. Ei mut... Jää siihen mutaan. Sieltä niin. Suosittelen kaikille mennä pelaamaan tätä, jos te vielä voitte. Tää on ainakin 11.6. Googlessa. Mä en tiedä, että onks tästä pidempään. Jos on, niin tosi mahtavaa. Jos ei, niin tää saattaa löytyä jostain muualtakin netistä. Mutta aika random peli, mutta on tää nyt aika hauska. Hauska välillä pelata. Et mäkin oon niin koko päivän tätä ennen editoinut mun pääkanavan yhtä vlogisarjaa tai pientä vlogisarjaa, minkä mä teen Latviasta. Niin mä oon sitä editoinut tän koko päivän, niin nyt on kiva tähän melko iltaan vielä pikkusen vähän pelata tonttupeliä. Okei, jos ei taida enää liikkua, siitä tän kokeilla uudestaan. Se pitää olla täydellinen. Olisiko siinä? Ei, toi on itse asiassa aika huono, se meni vaan joku 13, mutta musta tuntuu, että me voidaan saada boostia tästä. Et jos mä melko lähellä maata itse asiassa tästä hyppään etenkin noin, niin siitä saa aika kovaa boostia. Ja okei, nyt meillä on 90-100, se on ei se mikään paras, okei, ja sit se pysähtyi siihen. Joten, mutta mä haluan sen 1000, joten yritetään nyt vaan saada se. Okei, sieltä lähtee. Okei, 100 varmaan tuli siinä. Joo, nyt tuli 100, 150, 200. Katsotaan, päästäänkö vielä eteenpäin. 300 tuli. 333.31, ei paljon enää liiku, mutta kyllä se liikkuu vähän. Musta tuntuu, että tässä ei ole hirveästi enää edessäpäin mitään. Paitsi, että me päästään siihen tukkiin. Ei päästy. Nyt mene vielä, kun voit. 395. No niin, hei hyvä. Meneekö vielä? Siis tää oli niinku, mä luulin, että oli jo pysähtynyt, mutta kyllä tää nyt vielä ehkä 100 metriä pääsee. Pääsekö? Ui. Tällä voit siis päästä niinku tyhjistäkin vauhdeista aika hyvin. Musta tuntuu, että ei enää pääse. Et joo, se oli siinä. 467 uusi enka, mutta ei vieläkään. Mä haluun sen 1000. Musta tuntuu, että se on melko vaikea saada, mutta mä oon 100 varma, että se on mahdollinen. Joten aletaan pitää vaan grindata tässä sitten. Mitä? Se lähti tosta aika kovaa. Siitä niin uusi.
Tästä on ihan hauska peli. Mä en tiedä, miten mun kone ei pyöritä tätä kunnolla, että niinku voi, niinku luultavasti näkyy. Tää on melko tökkivä. Sori siitä, että mulla itellä on Mac, että mä en tiedä, miten tää ei pyöritä tätä. Mä en tiedä, miten mä en jäädy tohon mutaan jumiin myöskään. Okei, mä yritin tohon toiseen sienne, mutta voiks mä päästä? Voin päästä. Nyt minne tahansa muualle, paitsi siihen muotaan. 276, sekin ihan jees. Mä haluun sen 1000. Mä en oo tyytyväinen itteeni, jos mä en saa sitä. Okei, sieltä niin poppas kunnolla. Meneekö jopa tällä hypillä yli 100? Ei ihan, mutta melkein. Kyllä pitäis mennä, että sit sieltä taas uutta hyppyä. Okei, toi oli itseasiassa virhe ottaa se aika ylhäällä ilmassa. Et nyt jos mä voisin saman tehdä, mut laittaisin tässä kohti sen, niin tosta sain kivasti voti. Toi ei ladannut tarpeeksi nopea, että mä olisin pystynyt ennen sitä mutaa saada se, joten nyt yritetään päästä tässä aika pitkälle. No okei, me päästiin johonkin 15. No mulla pääsee alussa pidemmälle, mutta tällä tän hypyn avulla pääsee paljon pidemmälle. Koska tällä voi niinku jatkaa niinku melkein tyhjästä vielä kuin 100 metriä. Et tästäkin niinku, okei, ei tää enää liiku tässä ilmassa. Mutta musta tuntuu, että kyllä mä pääsen vielä joku parikymmentä metriä. Pääsenkö? Joo. Kyllä tässä pääsee vielä. Tää kyllä vielä 1000 voisi ehkä päästä. Se olisi oikein erittäin taidokas tässä. Mutta mä en oo, joten... Joo. Joten sitten vaan testaamaan uudelleen. Mä haluun sen 1000. Se 1000 se on pakko saada. Okei, nyt tuli itseasiassa 20 tuossa alkuhypöllä, mikä on melko hyvin itse asiassa. Ja siitä niin siellä. Mitäs mä nyt tän tekisin? Jos mä aika lähellä maata itse asiassa... syöksyn. Joo, musta tuntuu, että se on tällä hetkellä paras vaihtoehto ja se ei hirveän hyvin toiminut. Joo, tosta vauhdesta ei enää päästä takaisin. Nyt me yritetään mahdollisimman pitkälle päästä tällä. Okei, nyt tää on itse asiassa aika lähellä maata, mikä periaatteessa on parempi. Mitä saaks noista jostain vitsin, mistä noi on? Pilvistä boost. Miten mä muistin, mikä on pilvi? Mä en edes tiennyt, että jostain pilvistä saa boosti. Toi on siistiä. Tässä on paljon enemmän. Ja musta tuntuu, että niinku... Mä sit on tosi mahtavaa, että Google tekee tämmösiä. Että Google, niitä joku tyyppi oli just niinku... Siellä tuli jotain lentäviä autoja, ja sit siellä jotain Google jävi niinku mukana. Ja muutenkin vasta, musta Google on vaan niinku... Mahtava yritys, se niinku tarjoaa työt niinku monille tubettajille YouTuben avulla ja... Mielestä se on vaan mahtavaa. Et vaikka on kaikki, että varmasti ne kerää tietoja ja myy niitä, mut niinku... Entä siinä mä voin pelata pihatonttupeliä? Okei, sit ei enää mennä pidemmälle. Katsotaan nyt, saadaanko 100? Ei saada tällä hypyllähän. 72, nyt ei enää paljon liiku, mutta musta tuntuu, että kun mä menen lähelle maata, mä pystyn saada vielä siitä uuden boostin. Ei ehkä tolla, mutta ehkä se on tää. Ei siitä enää kyllä saa uutta boostia, joten testaamaan uudelleen. Siitä lähti itseasiassa toi alku aika kivasti, mutta toi meni vähän huonolla ajatuksella, joten... Okei, sit päästiin yhtä korkealle suunnilleen, mutta tuntuu, että pitää lähempänä maata. Ja se vei mua taaksepäin. Okei, mä en tiedä miten toi toimi, mutta... Mutta tuntuu, että mun pitää päästä tommosen tukkiin. Mä saan vasta ne kunnon vauhdit. Nyt ne... Toki toi lataa sen verran kauan, että mä siis melko huonosta vauhdista on... Aika vaikee päästä. Mä yritän päästä tohon tukkiin. Liikkuuks tää yhtä ilmassa? Ehkä tosi hitaasti. Mut jos se liikkuu... Okei, tossa me mentiin vaan taaksepäin. Joten... Okei, toi meni itseasiassa aika hyvin. Päästiin yli 100 metriin helposti. Siitäkin saatiin lisää boostia. Noin 200 metriä varmaan laskeutuessa olettaisin.
siitä niin 2 huntia, tai sitten 347 on tällä hetkellä enkka. Ei, mun mielestä oli enemmän, mutta se bugastaa jotain. Siitä niin päästään vielä. Ui, miten mä en jäänyt tuohon mutaankin, mahtavaa. Siitä niin hyppää sen muta, olisiko sen putkeen? Miten? Hyppää just sen yli siihen mutaan. Ärsyttävää, mutta tää on aika hauska peli. Et vaikka tää on aika simppeli peli, et tässä monet musta tuntuu, että tää voisi olla puhelimelle olemassa. Mutta mun mielestä on hauska, että ne on laittanut tämmösen Google-selaimeen. Et mun mielestä se on vaan kiva, että se on vaan semmonen tylsä vanha selain. Et se ei ole joka päivä niinku samanlainen tylsä vanha selain, et mun mielestä tää on mahtavaa. Ui, saatiin muuten itseasiassa enkka, mikä tossa aineskin lukee. Musta tuntuu, että jos me päästään siihen 500, mä oon melko tyytyväinen. Mutta nythän tää liitää oikein kunnolla. Nyt vielä siihen putkeen, mahtava, jes! Nyt on chanssi saada se tonni. Mä oon tyytyväinen johonkin 900, mut se tonni, se on se. Se on niinku must have. Ei se voi jäädä siihen. Hyvä. Ei. Älä, nyt mene vielä voi. 842. 842, se on mun score, se siitä, laittakaa 842, se on se mun score, pistäkää teidän scoret alas, niin voitte vertailla siellä, käykää tsekkaa mun pääkanoa, sinne tulee parempaa ja enemmän, niin tälle parempaa matskua. Ja näin, ei mulla muuta, se oli sinun posta. Plain Jane, Yamagini chain, rest in peace to my superior, Hermes, link a feeder village in Liberia, TMZ taking pictures causing my hysteria, mama see me all...